I have 4 themes here I thought we would address now in the panel, which I'm going to introducing quite shortly. It's, I think one of them was the sort of a new alternatives on urban mobility / urban presence. Very hyped topic in the presentations. Second was the what kind of urban hubs do we need? Do we need more commercial hubs? Should we have social hubs? Should they be multi-hub purpose hubs, or don't we need hubs at all? Third, and probably the biggest thing, is communities in the city. Who makes the city? I mean, people make the city, communities make the city. How can cities as organizations support cities as communities to empower new kind of responsibility which we would share? And last is this sort of old question of scales, or question of contrasts in the city, especially in the London case. Big infrastructure versus human scale, temporary activities, temporary structures versus permanent long-term solutions. How can these all be cultivated in a healthy manner in a city? And I probably forgot lots of stuff. It's been really dense, dense day, and you've been very good at taking it all in. And now it's time to close it for our Skype contacts. At this point, I really want to express my biggest thanks on behalf of the organizers for all the participating cities. It's been a big effort from all the cities to collect these workshops, run them, and then to join into this shared process. Thank you for everybody who have been doing it on a voluntary basis. And of course, very big thanks also for the organizers and the supporters who have been trusting the wild-sounding idea that it can be done. And as we have proven, it was possible to do it. And in few years' time, the lines are even better, and it's possible to do it even better. So we're waiting for more. I won't be going through all the partners. You can see the different logos running around here. They made it possible, and the idea is to make it a tradition that we'll have an open Army workshop, Army Open workshop, which other way we put it, annually from this point onwards. We can follow also the development of video technology through that. So at this point, I think before the Finnish-speaking panel, it's time to give a big round of applause for our guests from all over the globe. So thank you and goodbye, and Helsinki disconnects. Thanks a lot. Hyvä, nyt vaihdetaan kieltä. Mä ehkä osaan suomea vielä. Saattaa olla, että hassu aksentti, kun on käy niin kuin loma-elokuvassa, kun Auno Turhapuro unohti suomen kielen. Näin se oli. Eli me lopetetaan tämä ilta ennen kuin rynnätään Helsinki Design Weekin avajaisiin, ja bileet alkaa 7, niin lopetetaan tämä lennokkaaseen paneelikeskusteluun, ja mä olen onnellinen, kun saan kutsua lavalle seuraavat ihmiset: Hella Hernberg, arkkitehti; Juha Kostiainen Sitrasta, viestintä- ja yhteiskuntasuuden johtaja; Kimmo Oksanen Hesarilta, missä Kimmo siellä takana, terve Kimmo; Hannu Oskala Vihreistä; ja Salla-Maari Muhonen, sama puolue, meillä on vihreiden puoluekokous täällä lavalla, niin kuin mä jossakin vaiheessa sanoin. Kiintiönainen, niin, eikö onhan tässä useampi melkein kiintiönainen. Stuba Kaapelilta, Stuba Nikula, ja Timo Santala, We Love Helsinki, ravintolapäivä, tervetuloa. Timo onkin ollut äänessä tässä pitkin päivää hyvällä tavalla. Ja teillä on tällaiset mukavat tuolit, joille voitte asettautua haluamaanne asentoon. Onko meillä yksi tuoli liian vähän? Ei ole. Sä oot teknikko, tää viimeinen kaveri tässä. Ja tekniikalle tosiaan vielä niin kuin, ne ei ole edes hermostunut. Ajatelkaa, ihan hämmästyttävää. Ainakaan ei niin, että näkyisi. Mahtava suoritus, kiitos. Kiitos tekniikka. Ja kaunis porukka ihmisiä. Meitä on, kuulkaa, kaverit tuollaiseen niin kuin 40 minuutin paneeliin ihan hemmetin monta.
Eli mä pyydän niin, mä aion niin kuin törkeästi katkaista, jos joku rupeaa luennoimaan, koska muuten tästä ei tule mitään. Ja pyritään siihen, että niin kuin tällaisten yksittäisten puheenvuorojen sijaan niin me jutellaan, puhutaan keskenään, se on kiinnostavampaa. Mutta kun meillä on vain 2 mikrofonia, niin joko voi luottaa siihen, että on helvetin kova ääni, tai sitten voi siirtää mikrofonia kaverilta toiselle. Tää huone on sen verran toimiva, että mä luulen myös, että tämä helvetin kova äänikonsepti toimii täällä ihan hyvin. Sä voit luopua omastasi. Mä voin luopua omastani, jos on tarvis. Mä en välttämättä tarvii. Ja mulla on tämmönen upseerismiehen näin. Ja sitten älkää laittako mikrofoneja ihan yhteen, koska muuten tulee hielkkarimoinen kierto, että se on näitä mikkioppeja. Et ei niin, että 2 mikkiä yhtä aikaa, vaikka kuinka olisi asiaa paljon. Kimmo on kommentoinut, Kimmo ei ole paneelissa. Kaikki vihreät on paneelissa. Meillä on joko vihreitä tai vihreäpaitaisia. Se on ollut valintaperuste. Eli no ei varmaan itse asiassa, luulen, että kaikki ei ole vihreitä. Päivän vaikutelmia mä ehkä lähden kysymään niin kuin kautta koko porukan läpi, mutta musta sellainen jonkinlainen yhteinen aihe, mistä me voitaisiin puhua näiden teemojen ohella, mitä mä nyt tuolta olin poimivinani tästä keskustalista, niin on se, että mikä on niin kuin kaupunkiyhteisön ja kaupunkiorganisaation suhde ja kuka oikeastaan tekee kaupungin, koska kaupunkihan on kaiketi ensisijaisesti kaupunkilaisia. Ja kaupunkisuunnittelu taas on ensisijaisesti kaupunkiorganisaation tekemää asiaa, ja siinä on aina välillä jonkinlaisia jännitteitä tässä asiassa. Onko tämä suhde niin kuin muuttunut tai muuttumassa? Kimmo Oksanen, Helsingin Sanomat, ja itse omalla nimelläni kerron, että mun mielestä on ollut ilahduttavaa, miten kaupunki on tullut vastaan ja alkanut sopeutumaan meidän ihmisten elämään. Tänä viikonloppuna on Töölön kyläjuhlat, tämä siivouspäivä, Kallion katusoittopäivä. Tällaiset, tämä mikä oli vitsi niin kuin pari vuotta sitten vielä mun suussa, tämä tapahtumaistaminen, niin se on oikeasti onnistunut. Ja sitä onnistuneempi siitä on tullut, mitä vähemmän byrokraatit on päässyt siihen väliin. Eli ne on oikeasti lähettänyt tämän lähetyskäskyn ja sitten kansalaiset tai kaupunkilaiset on ottanut sen vastaan ja nyt nähdään tulokset. Ja tosi ilahduttavaa. Mun mielestä tässä on ollut poliittisessa ohjauksessa on ollut selkeä muutos, että näyttää siltä, että ylipormestaria myöten niin kaupunginhallitus ja eri lautakunnat on omaksunut tämän katu- ja kaupunkilaislähtöisyyden, paitsi terveyslautakunta, joka on täynnä natseja. Ja ympäristölautakunta, joka voitaisiin lakkauttaa. Terveyslautakunta on täynnä natseja, siitä on hyvä lähteä. Muiden kommentteja? Joo, mun mielestä tämä kehityssuunta on ihan selvää, että ihmiset ottaa tämän asian haltuun ja voisi oikeastaan toivoa, että se kaupunki ei niin kauheasti puuttuisikaan siihen. Sen pitää luoda mahdollisuuksia. Muistuttaisin vanhasta viisaudesta Åke Andersson 80-luvulla ja sanoi, että sisäinen ja ulkoinen tavoitettavuus, se on hyvin tärkeää. Se voi rahoittaa siemenrahalla joitain asioita, mielellään ei 15 vuotta samoja asioita, niin kuin perinteinen kulttuurirahoitus on yleensä toiminut. Ja sitten antaa ihmisten tehdä ja toimia ja ottaa myöskin siihen suunnitteluun ihmiset mukaan. Että kyllä tämä suunta on nyt oikein ja ihmiset ottaa tilan haltuun ja kannattaa näin antaa tapahtuakin. Mä otan Timolle tuosta. Okay. Taisi olla siinä käsityksessä ihan ekana. Suunta on ehdottomasti oikein. Mä ehkä olisi kiva, jos joku kaupungin edustajakin voisi kommentoida tätä, että onko oikeasti tällainen suunnanmuutos tapahtunut vai onko tämä vain sitä, että kaupungin on ollut pakko ikään kuin sopeutua siihen, mitä kansalaiset tekevät. Ja onko sillä väliä, kummin päin se tapahtuu? Ei välttämättä, mutta niin, että jos tavallaan oikea suunnanmuutos kaupungin sisällä on tapahtunut, niin silloin me voidaan oikeasti puhua edistysaskelista ja toivottavasti näin tapahtuu, jos ei vielä ole tapahtunut. Asia on mukavampaa, jos sitä tarvitsee tehdä hampaat irvessä. Hannu. Kiitos. Mä oon Hannu Oskala. Mä oon Helsingin Vihreiden puheenjohtaja ja kulttuuri- ja kirjastolautakunnan jäsen. Ja otan kopin tästä sen verran, että kulttuuri- ja kirjastolautakunta on tämän viimeisen 4 vuoden aikana siirtänyt selvästi avustuksia
kohti nimenomaan kohdeavustuksia ja lähikulttuuriavustuksia. Tänä vuonna lähikulttuuriavustuksia taitaa ensimmäisen kerran päästä 200 000 euroon. Ja ne on just näitä niin kuin lähtien 100 eurosta, jolla voi painaa flyereita niin kuin 2 000 euroa, joita just niin kuin Kallio Blockpartit ja tällaista on saanut. Eli se on ihan selvä linjanmuutos ja se on myös sitä kulttuuristrategiassa, että kyllä siinä ihan selvää niin kuin kaupungin niin kuin viralliseltakin taholta tavallaan tämä muutos on havaittu. Hella. Joo, kiitos. Mä oon tosiaan viime keväänä julkaissut tämmöisen kirjan, missä on käsitelty kaupunkilaisten aktiivisuutta ja uutta kaupunkikulttuuria. Ja se on täysin paikka, jossa kiertää, se ei sun vika. Sori. Meillä on ollut tosi kiinnostavia keskusteluja tämän kirjan niin kuin siivittämänä ja just ikään kuin virkamiesten ja aktivistienkin välillä. Ja muun muassa Eero Holstilan entisen elinkeinojohtajan kanssa puhuttiin siitä, miten kaupungilla on ollut pidempään tämmöinen strategia, että halutaan hauskempaa Helsinkiä. Ja se on niin kuin poikinut just paljon tätä tapahtumaa, ja Helsingissä tapahtuu tosi paljon, mutta minusta olisi kiinnostavaa keskittyä siihen, että miten myös niin kuin arjessa ja niin kuin pidemmällä aikavälillä pystyy ihmiset vaikuttamaan. Ja yksi sellainen ihan selkeä pointti, mihin minusta pitäisi paneutua enemmän, on tilojen käyttö, ja erityisesti niin kuin olemassa olevien tyhjien tilojen väliaikaiskäyttö, ja siinä on tosi paljon kehitettävää, koska se mahdollistaa niin kuin tavallaan ihmisten toimimista ja pidempien prosessien syntymistä. Salla-Maari on istunut tilojen päällä kuin Roope Ankka tuolla jäähallisäätiössä vaikka kuinka. Mennyttä aikaa se, mutta että se tietysti liittyy kyllä luontevaan aasinsilta tuohon, mitä Hellekin sanoi, että ja joka on varmaan täällä olevalle porukalle ihan hyvä suunnitteluhaasteet, että meillä on paljon tiloja kaupungissa tai kaupungin omistamia tiloja, jotka on suunniteltu jotenkin spesifisti siihen yhteen tarkoitukseen ja sitten on mielettömästi hallinnollisia ja osittain käytännöllisiäkin suunnitteluesteitä, esimerkiksi koulujen käyttöiltaisin. Et haaste arkkitehdeille ja sitten tietysti tilaajalle kaupungissa, että kuinka suunnitella ne sellaisiksi, että on mahdollista blokata ne tilat, jotka ovat jotenkin sensitiivisiä, luokkia tai muita, joiden ylläpitäminen on muuten hankalaa, mutta esimerkiksi niiden suurten juhlatilojen tai jumppasalien käyttö olisi luontevaa ja helposti niin kuin valvottavissa, siivottavissa ja niin edelleen. Mä väitän, että tätä ei ole hirveästi ajateltu ja sen takia jatkuvasti kompuroidaan sitten näissä byrokraattisissa, onko se turvallista, kuka maksaa siivouksia ja niin edelleen, koska niitä ei ole suunniteltu monikäyttöisiksi. Tämä on niin kuin haaste arkkitehdeille ja totta kai tilaajille. Se oli hyvä pointti ennen kuin annan puheenvuoron tuolle Stuballe, niin kyllä varmaan tuossa suhteessa niin se, että koko Suomi on rakennettu täyteen kamarimusiikkisaleja, niin on kyllä yksi sellainen iso kollektiivinen kansantaloudellinen erehdys, että montakohan kamarimusiikkisalia tänne oikeasti tarvittaisiin sen sijaan, että meillä olisi tällaisia monikäyttösaleja, joita voi käyttää rockista teatteriin. Siis saleja ja tiloja on, mutta niitä ei ole suunniteltu monikäyttöisiksi ympäri vuorokauden. Niitä on seurakunnilla, niillä on kaupungeilla, niitä on erinäisillä säätiöillä. Et nyt tämä on tämmöinen mindset siinä tilaamisessa ja suunnittelemisessa. Stuballa on monikäyttöistä tilaa ja paljon kokemusta päähakkamisesta seinään, mitä tulee kaupungin lupapurtoimintaan. Joo, mutta nyt siis ihan palaan tähän sun alkuperäiseen, jossa puhuttiin niin kuin kaupunkisuunnittelun ja kaupunkilaisten yhteydestä. Siitä, että miten nyt synnytetään, että suunnitellaan sellaista kaupunkia, mitä kaupunkilaiset haluavat käyttää ja sitten toisaalta kuullaan se kaupunkilaisten tarve. Jos me nyt listataan nämä meidän kyläjuhlat, Kumpula, Käpylä, Kallio, Töölö, Punavuori, voidaanko tästä todeta, että ne noin 100-80 vuotta sitten toimineet kaupunkisuunnittelijat osasivat lukea meidän ajatuksia erinomaisen hyvin. Missä ovat niin kuin nyt viime aikoina rakennettujen kaupunginosien blockpartyt ja kyläjuhlat. Arabianrannassa on. Niin, no Arabianrannassa itsekin asut siinä niin kuin 85 vuotta vanhalla puolella, ja se juhla tapahtuu pääasiassa sillä puolella. Että itse asiassa tullaanko tähän masentavaan lopputulokseen, että ihan sama mitä suunnittelija suunnittelee, kaupunkilainen sitä käyttää miten tykkää sinä aikana kuin nyt sattuu tykkäämään. Ja silloin vaan se, että ihmiset jollain tavalla tykästyy ja sitoutuu siihen asuinympäristöönsä, niin se saattaa syntyä jostain aivan muusta kuin siitä, että kaavoittaja on miettinyt, että tuossa on nyt lähiliikunta-alue, joka on aidattu ja turvallinen ja peitelty, ja siellä on niin kuin kypärät odottamassa portilla, ja pienille koirille, keskikokoisille koirille, isoille koirille omat ulkoilualueet. Että tästä kaupungista me ei tykätä, me ei siihen sitouduta, ja sen takia me ei tehdä siellä tuon taivaallista. Me mennään Kallioon ja tehdään se siellä. Joo. Kimmo, sulla oli puheenvuoropyöriä joku aika sitten. Stupa on aina Tämä on aivan liian samanmielinen paneeli. Tämmöinen on tylsä paneeli. Älä väitä mua vihreäksi.
yleisössä oli hyvä kysymys, miten tämä näkyy arjessa, mitä me täällä puhutaan. Mä jännitin kauheasti tänne tuloa, kun mä tiedän, että täällä on fiksuja ihmisiä niin kuin Stuba. Ja mä soitin sen takia mun tyttärilleni, toinen niistä on 9 ja toinen on 27. Ja kysyin heiltä, että mitä Helsinkiin tarvitaan. Ja 9-vuotias sanoi, että lisää lintsejä. Ja miksi mä kysyin? No, kun siellä on niin isot ruuhkat. Ei ehdi kaikkiin kapineisiin niin nopeasti kuin haluaisi uudestaan ja niin edespäin. Musta se oli aika lähellä sitä, mitä mä koin Helsingistä, kun mä tulin Sysmästä aikanaan 6-vuotiaana tänne, että lisää lintsejä. Tämä on niin kuin semmoinen yksi lintsi koko kaupunki. 27-vuotias tyttäreni äsken sanoi mulle puhelimessa, että pitäisi saada halvempia vuokra-asuntoja ja pienempiä asuntoja ja semmoinen julkinen liikenne, joka olisi ilmaista. Ja lähettäisin tämän heidän viestinsä niin kuin eteenpäin. Tämä jälkimmäinen, varsinkin tämä 27-vuotiaan toivoma ilmainen julkinen liikenne ja halvemmat asunnot, niin saattaisi olla jotain sellaista, mitä meidän täytyisi lähteä tavoittelemaan arkeen. Se mahdollistaisi sitten sitä juhlaa. Sallamaari taisi olla seuraavaksi sitten Hannu ja Juha. Joo, mä huidoin vimmatusti tuodakseni tähän nyt sitten tällaisen vanhemman täti-ihmisen näkökulmaa. Ja sitä arjen yhteisöllisyyttä. Et ei Helsinki ole nyt vasta keksinyt kaikkien näiden performanssien ja niin kuin happeningien muodossa sitä, että kaupunki voi mahdollistaa yhteisöjen syntymisen. Et mä otan esimerkiksi helsinkiläiset leikkipuistot ja niiden leikkipuistoruokailu. Siinä elämäntilanteessa olevat yllättävää usein edelleenkin naisihmiset, jotka sen 2-3 vuotta pyörii siinä, muodostaa jopa elinikäisiä ystävyyssuhteita ja yhteisöjä, että tavallaan eihän se ole mikään performanssi, ei siitä saada niin kuin turismille attraktiota, se on ehkä korkeintaan yksi jännittävä kalvo, mutta ei pidä unohtaa sitä, että luomalla joitakin tiloja, hyväksymällä se, että ihmiset tietyssä elämäntilanteessa ottavat ne omakseen. Ja saattaa sitten purkautua sen jälkeen, kun elämäntilanne muuttuu. Mutta kyllä tässä arjessa ollaan onnistuttu tässä kaupungissa ennenkin, ja haaste on sitten se, ettei me tätä niin kuin palvelumuotoilua, koska se homma ei ole vaan sitä, että siinä on tosiaan aukioaitaus ja sitten joku mökki, vaan se on se ruokailu ja se, että hyväksytään, että siihen porukat vaunuilla pääsee. Se palvelumuotoilu on tässä mun mielestä se suurempi clue, jolla homma saadaan toimimaan. Sehän onkin hämmästyttävä, koko suomalainen päivähoitojärjestelmä ja myös helsinkiläinen niin kuin leikkipuistoineen ja päiväkoteineen ja ympärivuorokautisine päiväkoteineen ja näin poispäin perhepäivähoitoineen. Sehän on hämmästyttävän käyttäjälähtöisesti suunniteltu juttu, joka on erikoista, että sitä ei tunneta pystyttävän soveltamaan tuolla niin kuin vanhustenhoidon ja sairaanhoidon puolella. Näitä samoja taitoja, millä on jo tehty hyvin toimivat systeemit muualle. Mielenkiintoinen kontrasti. Joo. Ihan nopeasti ensiksi Kimmolle vaan se, että Helsinki käyttää noin 180 miljoonaa julkista rahoitusta vuosittain julkiseen liikenteeseen. Ja jos me päättäisiin ilmainen julkinen liikenne tarvittaisiin toiset 180 milliä. Jos mulla olisi käytettävissä 180 milliä lisää julkiseen liikenteeseen vuodessa, niin mä en käyttäisi sitä ilmaisiin lippuihin, vaan siihen, että meillä olisi joka puolella paljon lisää raiteita ja yövuoroja ja metro kulkisi 24H ja niin poispäin. Sitten mä olen ihan samaa mieltä kuin Stuba tuosta niin kuin rakentamisesta. Hollantilainen liikennesuunnittelija, jonka perusteella se nimenomaan Hollannin suuri polkupyörärenesanssi 70-luvulta lähti liikkeelle, käytti tällaista sanontaa kuin build it and they will come. Eli kun rakennetaan polkupyörätiet, niin sitten niitä pyöräilijöitä vaan tulee ja on tullut. Siellä yhä kasvaa. Kun rakennetaan kunnon infrastruktuuri pyörille, niin sitten ei, tämä mua kiinnitti sinne Cape Townin esityksessä huomiota, että siellä puhuttiin sitten, että pyöräilystä pitää tehdä hip jollain tavalla. Paskat. Riittää, että rakennetaan sellaiset väylät, että ihmisillä on niillä hyvä ajaa. Ei siihen tarvita mitään sen kummallisempaa. Ja sitten, jos se on hip, niin sit se ei ole niin kuin nimenomaan tavallisten ihmisten juttu. Ja samalla tavalla tämä tosiaan vanha arkkitehtuuri ja kaupunkisuunnittelu selkeästi on luonut parempaa ihmisyyden kaupunkia. Tosi hyvä pointti. On siis se, että siis nämä pyörätiet, kävelyyhteydet, tällaiset, että kun se niin kun budjetointilogiikka on tämä ajan säästäminen, sen sijaan, että se olisi ajan hyödyntäminen, niin kaikki kevyen liikenteen väylät tulee taloudellisesti kannattamattomiksi, koska niiden ajansäästömerkitykset on mitättömät. Mutta kun kävely ja pyöräily on luovan työn loistava paikka, niin entäpä jos me laskisimme siinä niin kuin
taloudellisessa yhtälössä hyötyajaksi sen matka-ajan. Siis kaikki raideliikenne, pyöräily ja kävely, se on hyötyaikaa eikä haittaa. Hyvä. Ja sitten kommentti, eli Juha oli tuossa ekana. Joo, tässä oli monta kiinnostavaa asiaa. Mä tähän Hella Salamari, Timo. Tähän keskusteluun näiden koulujen tiloista ja iltakäytöstä. Mä oon 30 vuotta sitä seurannut Helsingissä ja Tampereella. Se on hämmentävää, että sitä ei kyetä ratkaisemaan. Mutta mä ehdotan, että annetaan aina yhdelle toimijalle 50 jumppasalia ja se on yksityinen ja se alkaa vuokraa. Sillä vaikka määritellä, että mihin hintaan saa vuokrata eteenpäin, jo kiinnostaa, että siellä on käyttöastetta. Niin? Ja saadaan siivouskuntoa, saadaan kaikki muutkin asiat kuntoon. Mä en vaan usko, että siellä virastopuolella on niin valtava insentiivi kuitenkaan hoitaa sitä. Että tässä kannattaisi juuri käyttää palvelutarjoajia, pyöräilystä. Mä oon Freiburgiin tutustunut, joka on ehkä Euroopan kiinnostavimpia esimerkkejä. Siellä on tehty ne asiat kuntoon, niin se toimii hyvin. Ja niitäkin voi kokeilla, että tähän suunnittelukulttuuriin toivoisi vähän sellaista, että me ei tarvita lopullisia ratkaisuja, joita me ollaan 10 vuotta pohdittu. Kokeillaan täällä, kokeillaan huomenna tuolla. Me ollaan Sitrassa paljon harrastettu tätä, erittäin hyviä tuloksia. Saat viikoissa tai kuukausissa näkemyksen, mikä toimii, koska me oikeasti tiedetään, miten ihmiset käyttäytyy. Mun on pakko sanoa yksi kommentti väliaikaisesta tilosta tähän väliin, koska se oli niin hyvä pointti, että ei tarvitse tietää, mihin tiloja käytetään. Meillä on 2 esimerkkiä, jotka heitän. Kaapelitehdas aikoinaan, arkkitehti päänsä puhki, mitä tehdään merikaapelin hallilla, kun sitä ei voi käyttää mihinkään. Kunnes ei ollut rahaa tehdä sille mitään ja huomattiin, että sitä voi käyttää kaikkeen siihen, mihin sitä voi käyttää, joka on aika paljon. Ja toinen, niin ennen kuin Hartwall Arena rakennettiin, niin Pink Floydin keikka Helsingissä Suomessa peruttiin, koska ei ollut tarpeeksi lipuostajia. Ja kun Hartwall Arena rakennettiin, se teki väliaikainen tila, mutta tästä niin kuin markkinarakentamisesta sen jälkeen on riittänyt lipuostajia, kun oli... Ei tullut. Tuliko se sitten lopulta? Okei. No niin. No, mutta se ei ollut mun ei ole tarkoitus puhua tässä, Hellan on tarkoitus puhua tässä. No, mä toivon, että mä muistan vielä, mitä mun piti sanoa, mutta tuohon pyöräilyn tehokkuuteen, niin kyllähän pyörä on kuitenkin lyhyillä tai matkoilla erittäin tehokas ja nopeakin liikennemuoto. Ja sitten siihen Cape Towniin mä kiinnitin saman huomion, mitä sanoit, että pyöräilyyn liittyvät kulttuurit ja kaikki tämä on hauskaa ja kivaa, mutta mun mielestä kyllä pyörä on ensisijaisesti niin kuin liikenneväline ja mä toivoisin, että se rinnastettaisiin nimenomaan enemmän autoihin kuin kävelyyn, että pyörällä pääsee paikasta toiseen ja se vaikuttaa niiden pyöräteiden suunnitteluun. Ja sitten Amsterdam on hieno esimerkki siitä, että sehän on niin kuin keskiaikainen kaupunki, johon on onnistuttu tekemään tuommoinen iso muutos, että se luulisi olevan aika helppoa Helsingin kaltaisessa kaupungissa. Että aikoinaan hevosista on siirrytty autoihin ja tästä voidaan siirtyä eteenpäin. Timo, odota hetki, että mennään järjestyksessä. Eli Timo on tuossa jonkin aikaa sitten pyysi puheenvuorot, oli Sallamaari, sitten sulla Hannu. Joo, tässä nyt on Kimmola vielä välissä. Aika monia näitä teemoja, jotka tässä risteilee, jos mä nyt yrittäisin muutama ainakin sieltä palata. Eli tämä niinku kaupungin ja kaupunkilaisten suhde ja sitten ehkä nämä niinku hukkatilat ja väliaikaiskäyttö ja kaikki tällainen, niin mä haluaisin ehkä nostaa esiin sen välittäjien roolin tärkeyden. Siis niin kuin Stuba sanoi tuossa aikaisemmin, että ruohonjuuritason toimijat elää siitä anarkismista ja kaupunki on sitten aika toisella äärilaidalla useimmissa jutuissa, niin näiden 2 keskustelu samoin kuin kovan rahan markkinatalouden ja sitten taas niin kuin aktiivisten toimijoiden keskustelu on monesti hieman vaikeaa, tai vaikka ei olisi vaikeaa, niin he eivät löydä toisiaan. Ja mä haluaisin peräänkuuluttaa sitä, että me tarvittaisiin enemmän sellaisia siinä välissä toimivia tahoja, jotka ei olisi kuitenkaan totaalisesti kaupallisesti toimivia, niin kuin sun tässä jumppasaliehdotuksessa, vaan nimenomaan kaupungin ja valtion rahoittamia tai sitten mahdollisesti Sitran tai johonkin muiden rahastojen rahoittamia tahoja, jotka toimis tarpeiden ja siis kysynnän ja tarjonnan tavallaan kohtaajina sekä rahoituksen suhteen erilaisia hyviä projekteille, että sitten esimerkiksi näiden tilojen ja väliaikaiskäytön suhteen. Tanskassa on työvoima- ja elinkeinoministeriön osana on MindLab-niminen toimija, joka on siis palvelumuotoilufirma faktisesti, mutta valtion toimintoja. Sen tehtävänä on auttaa niitä virastoja tekemään asioita niin, että on mielekkäämpiä käyttää. Ja nimenomaan tavallaan sitä, että kun peräänkuulutan sitä, että se ei olisi kaupallinen toimija, vaan että se olisi osa julkista hallintoa, mutta sen pitäisi ehdottomasti olla kuitenkin julkisesta hallinnosta ikään kuin riippumaton virastojen välissä toimiva taho. Se nyt voi olla ihan sopimustekin
jos ne 50 jumppasalia annetaan niin kuin Sitran valitsemalle yritykselle, siihen niin kuin luovutuskriteerinä voi olla, että 10% niin kuin ajasta pitää antaa tietynlaiseen käyttöön for free, jolloin sitten niin kuin allokoi sen niin kuin katteen siihen 90%, jolloin siitä tulee silti business. Joo. Salamari. Mä en ole ihan varmis antamaan niin kuin hernerokasta esikoisoikeutta meille kaupungin yhteisiä tiloja niin kuin kelleen. Et ensimmäisenä yrittäisin kyllä jotakin niin kuin virastorajat ylittävää käyttöaste tavoitteellista orgaania, jonka nyt pitäisi Sitran avulla taikka sitten ilman Sitraa saada tieto, niin kuin nörttien puuhaa, tieto kulkemaan siitä, mikä kenttä on vapaa nyt ja mistä se on otettavissa, tai mikä tila on vapaa nyt ja mistä se on otettavissa. Tämä on niin kuin tyypillinen juttu, että tilat nököttää siellä, koska kellään ei ole vastuuta eikä tietoa eikä minkäänlaista insentiiviä katsoa, että käyttöhalukkaat saisivat sieltä sen vapaan kuvion. Vaikka on niin kuin vuokrattu kivasti jollekin urheiluseuralle, että teillä on nyt sitten Ponnareilla tuo kenttä tuossa forever, niin kellään ei ole mitään tulosvastuuta siitä, että käyttääkö sitä kukaan koskaan. Ja toisaalta, miten ne, jotka olisi halukkaita lähteen porukalla potkimaan palloa, saa tiedon, että sinne voi mennä. Tämä mua hämmästyttää, että se tieto ja se logistiikka ei kohtaa. Mehän puhutaan tässä aika monella tasolla yhdistäjistä. Me ollaan puhuttu yhdistäjistä sekä niin kuin kaupunkilaisten että kaupungin väliin, hallintikuntien väliin, erilaisten niin kuin toimintojen yhdistämisessä. Että tämä niin kuin tämmöinen fasilitaattori rooli näyttäisi korostuvan aika monessa tällaisessa funktiossa. Oliko sinulla, Kimmo, tähän jotain? Sä pyysit puheenvuoroa tuossa aikaisemmin. Joo. Ja sitten Hannu. Meitä on täällä tämmöinen porukka, joka on tämän ikäisiä kuin me ollaan. Ja musta oli ilahduttavaa tässä nyt on aika monenikäistä. Huomasin että kun mä haluaisin tämmöisestä ei-kulttuurista sellaiseen entäs jos-kulttuuriin. Ja tuolta vasemmalta laidalta tuli niinku tyypillinen vastaus niinku siihen, että kun mun tytär, joka on 27, joka on meitä noin puolet nuorempi, ehdottaa tämmöistä, joka on jo joissain kaupungeissa Euroopassa käytössä, ilmainen joukkoliikenne, niin sieltä tuli heti perustelu, että miksi sitä ei voi tehdä. Se oli ikätoveri, joka... Mun mielestä pitäisi lähteä siihen, että jos me ollaan niin kuin hävitty muutama taistelu, jotka me ollaan käyty nuorina, niin me oltaisiin nyt jo sen verran fiksuja, että me voitaisiin antaa noille nuorille semmoinen tilaisuus kokeilla sitä, että entäs jos tyyppistä miettimistä. Nyt vielä vedän tähän anekdootin, huomasin, kirjoitin tuon väärin. Karhupuistossa on kahvila. Siellä oli yrittäjä laittanut liikaa tuoleja. Ja niistä tuoleista joutuu maksamaan jokaisesta. Ja kaupungin virkamies vastasi paheksuvaan yleisöosastokirjoitukseen, että on tämmöinen juttu, että niin siellä ei voi olla niitä tuoleja enempää, koska niistä jokaisesta pitää maksaa, ja se ei ollut maksanut niistä kaikista. Hyvä vastaus, mutta mä kysyn, että miksi niistä pitää ylipäänsä maksaa mitään. Mä haluan halvempaa Helsinkiä, pienempää Helsinkiä, pienemmälle ihmiselle. Siinä kaikki. Hyvä. Kellähän tässä oli puheenvuoro? Hannu on se pyytänyt kyllä jonkin aikaa, niin mä teen oikeusmurhan. Kiitos. Hänen tähän haasteeseen vastata. No, mä en ajatellut vastata siihen. Mä ajattelin, että jos tämmöisiä kyllä-ratkaisuja haetaan, niin mä ajattelin ehdottaa. Mun mielestä tuo Juhan pointti noista kokeiluista, että pitäisi pystyä kokeilemaan enemmän, on todella hyvä. Hyvä esimerkki on, että kaikki liikenneratkaisutkaan ei välttämättä maksa ihan miljardeja kokeilla, että pitkään on puhuttu kävelykeskustasta ja siitä, että miten Pohjois-Esplanadin voisi muuttaa kävelykaduksi. Ei siihen tarvita kuin muutama betoniporsas sinne pohjoispäähän tai eteläpäähän, niin sitten se on kävelykatu. Ja sen testaaminen sen vaikeampaa on. Prototyyppejä. Testataan. Kyllä. Timo, joo. Joo, mä voisin ottaa kopin tästä aika monestakin asiasta taas. Sä olet prototyyppiekspertti, joo. No niin. Niin, mä oon kyllä siis ehdottomasti muutaman keskustelijan kanssa tässä samaa mieltä tästä entäs jos ajattelusta. Et itse tietysti varmaan ravintolapäivä ja We Love Helsingin kautta sitä edustankin. Ja kokeiluista myös, niiden tärkeydestä samaa mieltä. Mutta se, mitä mä oikeastaan haluaisin nyt niinku kommentoida, on tämä tulosvastuullisuus sekä kaupungin toiminnassa että sitten Sauvamari toi esiin urheiluseurat ja ylipäätään tavallaan, että pitäisi enemmän vaatia sitä vastuuta, mutta se kaikenlainen vaatiminen ja vastuu poistaa yleensä
sen luovuuden ja sen tavallaan asioiden luonnollisen tapahtumisen prosessit sieltä alta. Ja se varsinkin taloudellinen tulosvastuu kaupungin toiminnassa, niin kuin Kimmo sanoi, niin ehkä se mahdollisimman, tai siis hyvin paljon tällaisia niin kuin hyviä käytäntöjä tai hyviä asioita sen takia, että kaupungin on pakko kaikissa asioissa olla taloudellisesti tehokas ja tulosvastuullinen, eikä ole tällaista niin kuin sosiaalista mittaria, jolla voitaisiin mitata muita hyötyjä. Niin siis mä haluan korostaa, että se mun tulosvastuu oli nimenomaan se käyttöasteesta. Se et ei riitä, että sä saat jonkun nimellisen vuokran asiakaspaikasta tai urheilukentästä, vaan sen, että käyttikö sitä kukaan. Siis en sanonut vastaan vaan niin kuin eteenpäin tästä, että pitäisi luoda enemmän niitä mittareita, joilla pystytään todentamaan sitä sosiaalista hyötyä ja muuta hyötyä kuin taloudellista hyötyä. Joo. Nyt Juha, sitten mä annan tuolle Kimmolle tuonne kommentin. Mä otan konkreettia, näistä on aina helppo puhua yleisesti, niin näistä kokeiluista. Niin meillä oli tämmöinen ohjelma kuin Liikennerevoluutio, ja me ehdotettiin siinä tietynlaisia kokeiluita, ja selonteon yhteydessä, kun tehtiin liikennepoliittista selontekoa, tehtiin 9 kokeilua. Yksi oli Valtatie 12 Lahti-Kouvola. Sitten oli valmis suunnitelma, 175 miljoonaa, ja nämä kunnat siellä sanoivat, että me ymmärretään, että ei tuommoista rahaa vaan löydy mistään. Ja se suunniteltiin juuri, että otettiin käyttäjät mukaan, siis kansalaiset mukaan, yritykset mukaan, 3-4 vuotta työskenneltiin, uusi tasokas suunnitelma, 95 miljoonaa. Tekee 80% niistä asioista ja täytti kaikkien käyttäjien toiveet ja on 30 vuoden päähän kestävä ratkaisu. Siis puoleen tippui. No kiusallista tietysti on, jos meillä on 50 tämmöistä hanketta suunniteltuna valmiiksi ja aina lähtisi puolet, niin se ei ole mukavaa. Tämä oli niin kuin hyvä esimerkki siitä, mitä niiden ihmisten ja käyttäjien kanssa todella saadaan aikaan. Mutta meidän suunnittelutapahan on juuri tämmöinen, että asiantuntijat tavallaan ne hyvin pitkäjänteisesti ja perusteellisesti vääntää ja sitten ne on valmiit ja sitten käy näin. Kimmo, sulla oli tähän aikaisempaa. Joo, en tiedä miksi särähti korvaan. Mä oon Timon kanssa monesta asiasta samaa mieltä, mutta mun mielestä Helsingin kaupungin ongelmat ei kyllä johdu siitä, että meidän virastot olisivat jotenkin liian tulosvastuullisia tai jotenkin liikaa miettisivät sitä omaa tulostaan. Esimerkiksi niitä koulujen saleja ei vuokrata sen takia, kun rehtorit ei huvita vuokrata niitä. Se on niille helpompaa. Tai niin kuin puistoa ei anneta käyttöön sen takia, kun on vaan jotenkin helpompaa pitää se tyhjänä. Ehkä mä ymmärsin väärin sun pointin. Joo, me ehkä puhutaan vähän eri tulosvastuusta tässä nyt tällä hetkellä. Mä nimenomaan viittasin tähän niin kuin tavallaan taloudelliseen siihen, että vuokrataan se puisto tai halli tai tila sille, joka nimenomaan eniten tarjoaa, eikä sille, joka tarjoaa siihen kaupungin tai kaupunkilaisten kannalta mahdollisimman hyödyllistä käyttöä. Helsinki ei toimi mun mielestä, mutta jatketaan. No tästä mä ehkä on vähän eri mieltä, mutta no niin, Stuba jatkaa. Tässä on nyt puhuttu tää sanasta tulosvastuu niin moneen kertaan ja on valtuutettujakin paikalla. Mä siis johdan kaupungin omistamaa konserniyhtiötä, jolla meillä saisi olla samanlaiset tulospalkkausperusteet kuin virastoilla on. Eli 5% vuosipalkasta kerran vuodessa, joka on kaikkien tutkimusten mukaan huonoin tapa palkita, koska se on liian vähän ja liian harvoin. Mä rupesin selvittää tätä, että mitkä on näitä tulospalkkausperiaatteita, näitä mittareita, joiden mukaan niin kun niitä jaetaan ja on, niin kun, sit on vielä erilaisia systeemeitä, miten se jakautuu. Ja yleisin tulospalkkion peruste, jonka mä löysin jostain osastoista ja hallintokunnista, oli kopiopaperin käyttö. Ne on ihan pimeitä ne mittarit, mitä nuo osastot ja virastot käyttää, joilla ne sit saa palkittua tai ei saa palkittua. Siellä on jotain rästilistaa tai just tämän tyyppistä kamaa. Oikeasti se, että riittikö rahat ja onko kuntalaiset tyytyväisiä. Että niin pari mittaria se olisi aika rätsit. Että kiinnittäkää näihin huomioon, että leimaatte kuitenkin näitä päätöksiä, että tällaisia saa olla ja tollaisia voi olla ja tehkää. Meillä oikein niin tuputettiin, että nyt teillä pitäisi olla oikeasti nämä tulospalkkaus. Ei, no joo, mutta just, että niinku, nimenomaan, mutta mehän tehtiin se päätös, että me ei otettu tulospalkkaa. Meillä ei ole minkään näköistä tulospalkkausjärjestelmää, sen takia me varmaan nyt ollaan konsernin huonoin toimija kaikessa. Mutta niin tässä on puhuttu toisaalta tästä, niin kuin tuossa tauollakin puhuttiin, tätä on joskus näiden niin kuin erilaisten aktiivien toimijoiden kanssa, mähän on jo vähän niin kuin EVP, puhuttu siitä, että itse asiassa että meillä pitäisi olla, niin kuin, että kentän pitäisi palkita niitä niin kuin, valtaansa käyttäviä ja riskejä ja vastuuta kaihtamattomia virkamiehiä. Et oikeasti niin kuin pidettäisiin se gaala, jossa palkittaisiin niin kuin se, että tämä virkamies niin kuin käytti virkavastuutaan, niin kuin virkavastuunsa uhalla niin kuin päätti näin tai myönsi tuon tai teki tällaisen, löysi tämän porsaanreiän, jolla mahdollistettiin tämä ja saa se sun lippakioskinkin auki. Mitä ikinä siis, mutta
että näitä pitää palkita, niitä pitää nostaa, niitä pitää niinku arvostaa. Ja yleensä sitten keskustelu loppui siihen, että kun todettiin, että se ahkerin virkamies viime aikoina on ollut Janne Gallenkallio Sireeni, joka todella heittää. Ja miksi lopettaa palkitseminen pelkästään virkamiehiin? Voimme laajentaa tämän myös hyvin laajalle muuallekin. Niin valtuutetuthan palkitaan kerran 4 vuodessa. No niin, nyt alkaa olla, tämä on just näin, että kun pääsee vauhtiin, niin aika loppuu. Eli nyt lähdetään tällaisella niin kuin loppukierroksella. Mä oon pointannut tällaisen sanan kuin tilat. Tämäkin on varmaan oikeusmurha. Mutta niin kuin tilat aika laajana käsitteenä, sekä fyysiset tilat että liikkumisen tilat, että niin kuin tilat tehdään asioita, kokeilla asioita, on ne sitten niin kuin konsepteja tai pienrahoitusmahdollisuuksia. Tilan antaminen yhteisöille tehdä asioita, luomalla mahdollisuuksia siihen ja niin kuin sillä, että ei oleteta, että tiedetään mihin kaikkea käytetään, mitkä asiat on oikein ja ehkä myös tilaa epäonnistua. Tässä on pyydetty, joka on virkamieskoneistolle todella hankalaa ja meidän työssä niin kuin sähköisten palvelujen kanssa kun pusataan, niin varmaan hankalinta, koska ehkä julkisia palveluita pitäisi ajatella, että palvelut on niin kuin nykyään vähän niin kuin kaikki palvelut on tulossa samanlaisia kuin internet-palvelut, joissa pitkä aikaa on tehokkain tapa tehdä internet-palvelu on se, että lanseerataan se, katsotaan mitä pitää tehdä, jotta ihmiset olisi tyytyväisiä sen käyttämiseen ja muokataan matkalla. Siis se on tapa, jolla tehdään voittava nettipalvelu. Ehkä myös voittava kaupunkipalvelu syntyy sillä, mutta otetaan kierros. Mennään hei ystävät ihan järjestyksessä, eli Kimmo on tuossa niinku sen näköisenä, että se haluaa aloittaa. Mä oon sua lähempänä. Facebook on hieno. Eikö mä oikeusmurhaan, kun mä väitin, että me puhutaan tilojen luomista tässä? Facebook on tila, se on yksinäisyyden tila. Facebook, joka on lähes ilmainen, on osoittanut sen, että on paljon yksinäisiä ihmisiä, jotka haluaa kontaktia toisiin ihmisiin. Mä haluaisin sellaisia samanlaisia konkreettisia ilmaispalveluja, esimerkiksi lippakioskeja paljon Helsinkiin lisää. Seuraavaksi mä aion esittää yhden performanssin, koska sanoja ei kukaan ymmärrä eikä kuuntele, mutta visuaalinen kieli on hienoa. Viime yönä, kun mä pelkäsin tätä, kun mä tiesin, että mä tuun istuu stuban vieressä ja se on sanavalmis kaveri, että mä häviän sille, niin mä näin unia. Sitten mä näin sellaisen unen, tähän liittyy Design Weekiin vissiin tämäkin tapahtuma, että mun broidi tuolta Nastolasta oli tullut Helsinkiin ja me oltiin tuossa jossain päävartion kohdalla ja 4 ratikka oli muuten vedetty menemään sieltä rantaa pitkin, se näytti kauniilta. Ja sitten broidi kysyi, että mitä toi Design Helsinki oikein tarkoittaa. Että sä näet, kato ympärille. Se oli ihmisiä hirveästi siinä mun unessa ja kaikki käveli tälleen. Mä sanoin, että tuolla Helsingissä kävellään tänään tälleen design-kävelyä. Se oli ihan mielettömän ihana uni ja kaikki käveli tolleen. Se oli design-kävelyä. Ministry of Funny Walks. Joo, et katsonut kuitenkaan Lapinlahden lintuja. Sanoit tässä, että joo, että tämähän on tämmöinen niin kuin kaunis slogani, että tehty on parempi kuin täydellinen. Että lyödään se niin kuin tulille ja katsotaan uiko se, jos se ei ui, niin mitä pitää paikata, että sitten se muuttuu siitä ja kehittyy. Ja näinhän ikään kuin yksi maailman tuotetuimpia asioita ja kannattavampia tuottavia asioita, eli joku niin kuin Google toimii. Että se lyö koko ajan uutta tulille ja katsoo, miten niitä pitää modaa. Ja sitten me vielä tiedämme heidän niin kuin yrityskulttuurinsa on huikean kannustava ja saa tehdä vähän mitä tykkää ja opingispöytää ja kaikkea. Ja sä sanoit, että tämä on menestys. Mikä on kuitenkin se kaikkein menestynein yritys, on Apple, jonka yrityskulttuurista me ei tiedetä mitään muuta kuin siellä on ollut sellainen despotti hullu, joka on pitänyt kaikki kurissa, pelkkiä salassapitokysymyksiä, ja ikinä ei lanseerata mitään muuta kuin se täydellinen tuote. Eli meillä on eri vaihtoehtoja. On jo. Mutta nyt jos meillä ikään kuin meidän Helsingin kulttuuri on sitten ikään kuin yrittää lanseerata täydellistä, vaikka oikeasti kyky ei joku panna niin kuin jotain tulille ja katsoa, miten sitä pitää kehittää. Niin, ja mä tiedän, niin kuin, että olisiko kauhean toivottavaa, että Jussi Pajuna tästä pistollista mallia. Tämä on aina sloganeita, että jos demokratia on tuonut meidät tähän, niin kyllä niin kuin valistunut diktatuuri on aika tervetullut. Okei, Juha kannattaa diktatuuria myös. Joo, mäkin olin 90-luvulla Tampereen kaupunginvaltuustossa, niin mä sen verran ymmärrän valtuutetun sieluelämää, että se totta kai haluaisi vähän olla kaikessa mukana ja päättää ja ohjata, mutta kyllä mä sanon toverit kaikille, että valinnanvapautta, orgaanista kehitystä, kokeiluja ja luodaan sitten siellä päätöksentekotasolla vaan niitä puitteita, niin tämä menee aivan hienosti tämä homma. Timon mielestä... Siinä oli yleisöä tasoa tiivistetty aika paljon kyllä.
jos mä saan ihan sanoa jotain asiaa tästä, koska mä en ole tämmöinen hauska mies, niin mä ehkä haluaisin nostaa sen vielä, mistä tuossa aikaisemminkin vähän juteltiin ja kävin Stuballekin mainitsemassa tuossa tauolla, että minkä takia meillä on niin paljon hyviä tavallaan tällaisia aloitteita, esimerkiksi nyt kaupunkikulttuurin saralla tässä viime aikoina ja tässä pop-up-kulttuurissa aika paljon, ja minkä takia ne ei sitten niin kuin muodostu pysyviksi standardeiksi siihen arkeen, ja minkä takia se ei lähde sitten ne ei jää elämään, vaan ne elää sen niin kuin vuoden tai pari ja kuolee pois. Niin se on just se, että niin monet parhaat asiat tällä hetkellä perustuu vapaaehtoisuuteen, että silloin kun ei tehdä sen rahan ja tulosvastuun periaatteiden mukaisesti, vaan ihmisten oman innostuksen. Mutta se innostus on sellainen asia, joka kantaa usein aika rajoitetun ajan. Ja juuri siinä kohtaa pitäisi sitten tulla julkisen hallinnon mahdollistajana mukaan luomaan niitä tavallaan rohkaisuja, kannustusmenetelmiä ja tapoja, joilla ne sitten tavallaan ne innostuksesta lähteneet aloitteet saataisiin muodostettua pysyviksi standardeiksi ja pysyväksi toiminnaksi. Hyvä pointti. Mä jatkan vähän tästä tulosvastuullisuusasiasta vielä. Mun edelliseen ketjuun liittyvä kommentti onneksi liittyy myös tähän, eli tiloihin. Ja mä ainakin itse en ole kaupunginhallinnon asiantuntija, mutta mulla on sellainen käsitys, että esimerkiksi Helsingin kiinteistöasiat on aika lailla niin kuin tiukkojen budjettipaineiden alla ja on todella paljon paineita myydä kiinteistöjä. Piste. Et mulla on niin, mutta mä haluaisin, saanko mä jatkaa? Mä toivoisin, että voitaisiin niin kuin, pystyä ainakin tiettyjen kiinteistöjen kohdalla ajattelemaan asioita pitkällä aikavälillä ja niin kuin miettiä kulttuurisia arvoja, sosiaalisia arvoja ja niitä euroja, jotka ei näy heti kassassa. Mulla on tässä vieressä esimerkki L3-makasiini, jos mulla on itsellä työhuone ja me ollaan siellä väliaikaisina vuokralaisina ja se homma on kyllä toiminut ihan hyvin, mutta tällä hetkellä rakennus on varauksessa eräällä firmalla, jonka tarkoitus on kehittää sinne liiketiloja ja kalliita toimistoja. Ja mun mielestä tämän kaltaisista paikoista olisi niin kuin hyvä herättää keskustelua, että mikä on niiden tämmöisten niin kuin omaleimaisten paikkojen kulttuurinen rooli ja onko se oikein, että tavallaan raha ratkaisee ja niistä tehdään ikään kuin normaaleja paikkoja, kun niillä voisi olla tämmöisen kehittyvän Jätkäsaaren kaltaisen alueen kannalta tärkeä rooli. Mä voisin puhua tästä pitkään, mutta ehkä sellainen avoimuus siihen päätöksentekoprosessiin, eli missä kohtaa tehdään ne valinnat, että millä kriteereillä etsitään niitä uusia ostajia esimerkiksi. Toihan voisi sanoa, että lainata Jane Jacobsia, joka urbanisti ja kaupunkisuunnittelija, joka on lohkaissut tämän klassisen lentävän lauseen, että jostain sitä ei muisteta, että new ideas need old buildings. Ja old ideas can sometimes afford new buildings. Kun innovaatiohubeja mietitään, niin kun innovatiivisimmat firmat ei tosiaankaan voi mennä mihinkään, niin eikä halua mennä mihinkään businessparkkiin tuonne Käykkösen varrelle. Ne haluaa tulla kiinnostamaan mestaan, joka on keskustan liepeillä. Joo, Salla-Mari. Joo, en tietenkään kiistä sitä, mitä toverit ovat sanoneet jo aikaisemmin näistä kaupungista mahdollistajana ja toisaalta näistä niin kuin tapahtumista ja juhlista, mutta kyllä mä edelleen haluaisin liputtaa tämän tämmöisen niin kuin arkisen yhteisöllisyyden sen leikkipuistoesimerkin kautta ja toisaalta sitten ehkä korostaa sitä, että yhtä tärkeää kuin että kaupunki mahdollistaa on se, että kaupunki voisi vain seurata katseella, mitä ihmiset ihan itsekseen tekee. Ei tarvitse mahdollistaa, sanotaan jotain cruising nightia, että tuolta autotalleistaan tulevat tyypit, jotka on hinkanneet niitä jenkkirassejaan, niin säännöllisesti joka kuukauden tiettynä iltana ajamaan kaupungilla, mikä on mielettömän hieno performanssi. Ei kaupunki sitä mahdollista. Voisi korkeintaan pysyä vain olemassa sossimasta sitä, jotta heillä on mahdollisuus ajaa sitä rundia ja parkkeerata johonkin. Ja mun mielestä se semmoinen tietty herkkyys kaupungilta siitä, että
vau, tämmöistä tapahtuu, kiva juttu, ollaan poissa jaloista. Ja mun puolesta sit Pajuset ja kumppanit saa kyllä tehdä siitä matkailuvaltiin, että meillä on hei tällaistakin, ihan kun niillä olisi ollut jotain tekemistä sen kanssa. Mutta mun mielestä tämä on vähintään yhtä tärkeää pysyä poissa jaloissa ja seurata katseella niin kuin puskametodikasvatusta, eikä pelkästään se, että kaupunki mahdollistaa, että meillä on nyt Töölössä mahtipippalot. No, mutta sekin on mahdollista ihmisessä, että pysyy poissa jaloista. Mutta kyllähän se on myös niin, että kaupunki, nimenomaan kaupunki itsessään mahdollistaa ne kruisailut. Ei niitä, tai niin kuin, se on ihan erilaiset, mitkä sitten Mäntsälössä ajaa pillurallia. Että, ne ei ole ihan niin komeita ne autot. Mutta sitten vielä palaa mun mielestä tuo Stuban pointti. Onko toi kenties paikkakuntiin yleisemminkin sopivaa? Joo, mä en millään tavalla halua. Jos täällä on mäntsäläläisiä, niin älkää loukkaantuko, tämä ei ollut henkilökohtaista. Mutta pointti noista mittareista, eli virkamieskoneisto tekee sitä, mitä mittarit määrää. Ja jos meillä on väärin asetut mittarit, niin sitten se tietysti tekee sitä, mitä tehdään. Ja sitten esimerkiksi Kulttuurikeskuksen puolella tulosta mitataan tapahtumilla. Ja kun tapahtumien joukossa on runoilta Suutarilassa tai Senaatintorilla 20 000 ihmisen konsertti, niin silloinhan se mittari ei oikeastaan mittaa yhtään mitään. Mutta tästä mä vielä haluan päästä tähän tilakeskukseen, kun tästä nyt on ollut näin paljon kyselyä. Ja siellähän ongelma on oikeastaan se, että siellä puolella on tiedostettu, että me tarvitaan esimerkiksi kulttuuritiloille erilainen tuotantotavoite. Siellä on niin sanottu nollakori, jossa päävoimavuokran pitäisi noin niin kuin teoriassa olla 0. Ja silloin esimerkiksi Harakansaaren vuokra olisi matalampi. Ongelma on se, että tälle tilakeskukselle on asetettu tuottotavoite, joka on niin korkea, että sinne nollakoriin ei ole siirretty ainuttakaan rakennusta. Ja mä sain tämän niin kuin tällä kaudella, niin kuin meillä on tilakeskuksen puheenjohtaja meikäläisiä, niin mä sain tämän selville, että hänkin luuli, että siellä nollakorissa tietysti on kaiken maailman kulttuurirakennuksia. Ei, siellä ei ainuttakaan rakennusta, koska tilakeskuksen pitää tuottaa. Ja kun tämähän on täysin mikkihiirirahaa, joka kiertää kaupungin sisällä taskusta toiseen, niin se on tosi hienoa tuottavuutta sellainen. Nyt kun mä oon viimeinen tässä, mä yritän lopettaa tämän niin kuin tämmöiseen vähän ylevämpään noottiin. Kulttuuritalon ohi ajan päivittäin pyörällä. Se rakennettiin talkoilla. Ei tämä yhteisöllisyys ja niin kuin kulttuuritilat ja kaikki muu, ei se ole mikään uusittu. Nippu vanhoja on parempi. Selvä. Melkein ihan pakko kommentoida. Mitä, oliko meillä yleisökommentti? Herra, mä oon unohtanut. Onko meillä yleisö? Voi olla myös toisenlaisia rahoitusmalleja ja niin kuin, niin. Mä haluaisin kommentoida tosi nopeasti tätä, niin kuin, tässä on monta kertaa esiintynyt se, että kunhan kaupunki vaan pysyisi poissa ja niin kuin, että se on sitä parasta mahdollistamista, että pysytään poissa, niin se on mun mielestä huolestuttava näkökanta, koska se vie meidät pois hyvinvointiyhteiskunnan parhaista periaatteista kohti amerikkalaista mallia, jossa yksityinen sektori ja markkinat määrää ja hyvän tekeväisyysjärjestöjen pitäisi huolehtia se, mitä... Mä en puhu Cruising Nightista nyt, mä puhun siitä, että joo, kaupunkin rooli ei pitäisi olla rajoittaa kansalaisia ja kaupunkilaisia, mutta sekään ei ole vielä tarpeeksi, että kaupunki vaan pysyy poissa ja turns a blind eye, vaan kaupungin pitää aktiivisesti olla se, joka tukee ja mahdollistaa. Hyvä, tämä oli hyvä loppukommentti, varsinkin hyvää konseptia pyörittävät ihmiset, mutta täällä on sitten, annetaan yleisölle viimeinen puheenvuoro, kun rohkeasti sellaista pyysit, vaikka en olisi sellaista antanut, niin odotas hetki, pannaan se päälle. Tää on ovela kikka, kato, sä pääset puhumaan, mutta se ei kuulu mihinkään. No, mä haluaisin kommentoida 2 asiaa positiivista Helsingissä, jotka on vaihtunut tässä vuosikymmenten aikana. Helsinki on ollut tosi hikinen pikkusuurkaupunki verrattuna maailman suurkaupunkiin, mikä on ollut ärsyttävä piirre Helsingissä. Tänä vuonna täällä on ollut 2 suurta hienoa asiaa. Toinen on se pyöräilylinja tuosta, se on hienosti toteutettu ja se on hieno juttu, että se on mennyt läpi. Kiitos, en ole ajanut kertaakaan, koska en ole Helsingistä vielä. Ja sitten toinen on nämä julkiset olohuoneet, eli toi vihreä portaikka tuossa Kiasman ja Musiikkitalon edessä ja sitten, että Esplanadi on rauhoitettu ja Pikkuparlamentin edessä on tosi kaunista. Ne on niinku ihania, Maltakin voisi tulla vaan niinku makailee sinne. Sisäpiiritietona tämmöinen, että ne vetää myös sitten niin tällaista ongelmaisia nuoria, että toivoisi, että jossain olisi valvova silmä sitten katsomassa, että mikä se kehitys on, mutta muuten hienoja paikkoja. Ja eihän se onneksi ole pelkästään niin, että ne täyttää
täyttää sitten ne paikat, että ne on vapaita kaikille kansalaisille. Pyöräilystä sen verran, että luulen, että sen eteen ei paljon tarvitse tehdä, vaan se on niin kuin yleistyvä tendenssi. Olen törmännyt... Lyhyesti meillä on vielä ja reilusti. Törmännyt niin tällaiseen johtajatason valkeakaulustyöläiseen, joka käy Helsingissä töissä. Ja hänellä oli asiakirjasalkun kokoinen pyörä mukana, koska asuinpaikkakunnallaan hänellä on 2 kilometriä ottaa joko oma auto linja-autoasemalle tai kävellä, tulla tänne ja sitten taas täällä se 2. Eli ajassa säästää hirveästi ja sitten taas täällä poikkiliikenneet jostain Herttoniemestä töihin johonkin, niin 30 minuutissa pyöräilee aika pitkälle sen sijaan, että odottelisi pysäkillä 20 minuuttia, täräyttää 5 minuuttia jollain nopealla välineellä johonkin suuntaan ja tekee pari vaihtoa. Terveellisempää. Tulosvastuu tulee henkisestä hyvinvoinnista, koska voi sitten nauttia siitä työmatkasta. Tämä oli just Ollinkin pointti, että sekin tuli sanottua tässä samalla, kun mä aina olin enää puheenvuoroa. Se on just näin. Nyt mä kiitän panelisteja, tätä olisi voinut jatkaa. Tosiaan on 7 panelistilla varmaan 1,5 tuntia vähintään pitäisi olla aikaa, mutta koska meitä odottaa mahtavat kekkeruusit tuolla Katajanokalla, niin me lähdemme sinne. Ja ehkä tuollaisena niin loppukommenttina voi sanoa, että ainoastaan kaupungissa, missä asiat oli itse asiassa aika pirun hyvin, niin on mahdollista taittaa peistä tämmöistä asioista. Että kyllä sillä on niin aplodit Helsingille. Ja 1000 kiitokset siis Armi-säätiölle siitä, että tämä homma saatiin kasaan. Tämä on ollut hieno iltapäivä ilta. Kaikki pääsevät